taluttimesta ja käännät sitä laitetta päin. Ja voitte lähteä. Mene puoleen väliin sitä laitetta ja pysähdy siihen. Mene laitteen eteen. Otettiinko se? Ja pysähdy siihen. Oliko se selvittänyt vai ei? Annetaan mennä vielä, mutta mun mielestä oli. On. Kehu koiraa. Kehu koiraa. Se kävi tuolta selvittämässä tuossa aikaisemmin. Vaikka ei sillä ollut nenäkin laitteessa, niin se oli selvittämässä. Hyvä. Ja sitten tässä on samanlaiset kunniakierrokset. Otetaan vähän kun nuo ruksailee ensin. Eli pitkä talutin ja käsi alhaalla. Ja tuolla näkyy punainen tolppa, joka kierretään. Siinä on myös noita juurakoita, että varo omia jalkoja, jos koiralle ne ei haittaa. Voitte lähteä. Kyllä sen. Vaikka se huitasi aika kaukana. Niin, joo, kyllä. Se on rohkeastikin liittyy takaisin. Taas vähän napata rooliin. Antaa veke. Ja sieltä kanssa. Pikkusen pitää aterioida tässä leikillä. Joo, ja sitten sama uudelleen. Kerkees syödä. Ei, kun Nälkäinen mamma ressukka. uittelee ja kävelee niin lujaa, ettei kerkees vegeruokailua harrastaa. Eikä tuu. Ei tiedä. Mikä tää juttu oikein on? Hyvä. Ja sitten käydään täällä laiduntamassa, niin nuo menee ihan Seuraat vaan tuolta. Joo. Tästä, eikö tää ollut se mitä te teitte yhdessä? Syödä kunnolla aamulla, niin